Hei, tervetuloa Vamia Easyin. Vamia Easy on hyvinvointiteknologian lippulaiva ja kohtaamispaikka yrittäjille, kehittäjille ja käyttäjille. Tulevaisuudessa hoitotyötä helpotetaan erilaisilla teknologisilla ratkaisuilla ja samalla mahdollistetaan asuminen kotona mahdollisimman pitkään. Tiloissa voidaan simuloida aitoja työelämän tilanteita. Tarjoamme koulutusta ja mahdollisuuksia tutustua teknologiaan, esteettömyyteen ja turvallisuuteen. Vamia Easyin on koottu uusimmat hyvinvointiteknologiset ratkaisut. Tervetuloa tutustumaan!